Mutta saako kompastua? Niin, törmätä siihen ja mennä vähän hämilleen kompastumassa. Mun mielestä syvästi pystyisit kompastua tästä silleen vesialtaan kautta tän korokkoon ja yli ja ton flyygelin auki. Ja sitten... Ja sit monologi. Niin. Sit sillä, että sun pää ilmestyis täältä reijasta niinku täältä näin silleen niinku näin. Vähän märkänä, mut ei liian märkänä. Ja laulu.